Tervetuloa Latviaan. Tere. Tere. Ja servis. Ah, speciaalinen estlainen sportidrinkki. Anna tallin. No, sipulle leivät ja kök. Ja Marju lähti. Itse asiassa Rogue 4 tornin maratoni, ei 3. Tie loppuu. Siinä se on. Eestin korkein kohta. Suurmunamäki. 318 metriä. Ja se neljäs torni. 3 tornin maratoni. Maali on jossain alempana. Kuka se sanoi, että koko rahan edestä? Kyllä, tahdon rahat takas. Tuntia on nyt ilmaiseksi. Ai. Yle televisio sillä